Jos itse asiassa mä voisin näyttää salareita. Eka me voidaan mennä tänne. Tuskin ne sitä ketä tulee kattoo, mutta ihan sama. Eka mennään vaikka tänne. Sitten mä en tiedä kuinka moni tän tietää, mutta tossa näkyy nappi. Mä painan siitä. Ei auennut vieläkään. Mutta mä painan siitä. No. Nyt mä painan. Nyt tähän aukesi tällainen. Ja mä päästän tällaiseen huoneeseen. Sitten mennään takaisin. Se nappi on tuosta, mistä mä painetaan. Sitten mennään tänne. Toinen salari löytyy niinku tästä, mutta sinne ei pääse niin helposti. Mutta aina voidaan mennä tästä itse asiassa. Ei, mennään tästä roskiksi. Mitä? Ja sori, mä en osaa pelata tätä peliä yhtään. Mutta niin, tässä. Täältä päästään tänne huoneeseen. Mä en tiedä, onko täällä yhtään enempää salareita täällä. Mutta mennään nyt pois. Sitten mä näytän. Mä en tiedä, oliko se täällä. Ei se tuolla ollut. Vennätkö nyt hetki? Voidaan kurkata. Juu, ei ollut täällä. Se ei ole siis tuolla. Aha. Meni vähän huonolla paikkaa. Mutta mä rupean skuuttaa. Mä vedän skuutit, koska mä haluan vetää tän jutun. Niin, no niin, nyt mä muistan taas salari, koska tästä on niin kauan aikaa, kun mä tätä viimeksi pelasin, niin mä muistan nyt 2 sellaista salaria. Eli täältä kun mennään, niin tätä kun päin mennään, niin löytyy tällainen paikka. Ja sitten mennään tähän lähellä. Mutta mä en tiedä, tää ei ole sellainen salari, mutta tää on salaisuus. Ja mä en edes tiedä, onko se tässä se museo. Koska meidän pitää mennä sinne. Ei ole tässä. Ok. Eli meidän pitää etsiä se. Mut kun mä en edes tiedä, missä se on. Se koko paikka. Joten. Tässä on jotain huone. Tai toi paikka siis. Mutta. Pitää mennä tänne näin. Tässä se museo on. No niin. Päästään tänne museoon. Pitikö sitä tosta painaa? Vai mitä? Vai hä? Sori, mä en oo pelannut tätä pitkään aikaa, niin välttämättä muista, mutta. No tähän pitäisi ilmestyä sellainen haamu, mut kun mä en nyt vaan keksi, että miten se tulisi. Eikö se mukaan edes tuu tosta? Se venää samalla valot. Noniin, painetaan nyt. Pitäisi varmaan ottaa. Painetaan tosta vielä. Juu, mut ku. Mä en oikein. No ihan sama, tohon pitäisi ilmestyä sellainen kummitus tai mikä nyt onkaan. Mutta tuolta nyt
sitä ei nähty, niin tuolta ei nähty sitä. Mutta kaikki, ketkä ei tiedä, niin mä en rupea, mutta tuolta pääsee yhtään paikkaa. Tai no, hetkinen, no niin, nyt. Se löytyy ehkä oikea paikka, ei löytynytkään, voi, ei kun löyty, joo. Pitää mennä tänne paikkaan. Sitten tästä aukeaa tällainen. No, otan nämä ulkopuolta tän. Sitten täällä salarissa on salari. Otan mennä tänne ja tässä on kamerat. Noin. Siinä näkyy kamerat. Sitten me päästään tosta pois. Ja tää johtaa, jos mennään tästä, niin tää johtaa tänne. Sitten me vedetään tästä, niin mä päästän tänne pankkiin. Ja nyt mä rupean vaan räjäyttää oho. Mutta mennään. Sitten me voidaan mennä vaan täältä takaisin. Sinne paikkaan, missä me oltiinkin ja niin. Mutta tää video rupeaa olemaan tässä, koska enempää salareita mä en yksinkertaisesti vaan tiedä. Niin ottakaa sitten, tai niinku laittakaa kommentteihin, jos mä unohdin jonkun salarin tai jotain. Mut joo, moikka!